Anteeksi, minä olen vähän myöhässä. Minulla oli tuossa kiireitä aika. Ei se mitään, minä ymmärrän, että sinulla on kiireitä. Ollaan Maarit Peltomaan kanssa tehty juttu Johannes Virolaisesta ja Kyllikki Virolaisesta ja myös Johanneksen ensimmäinen vaimo Kaarena Virolainen on siinä, jota Maarit esittää myös. Käydään läpi Johannes Virolaisen keskeiset vuodet 60-luvun alkupuolelta hänen kuolemaansa saakka. Minä oikein hämmästyin, kun minä sain sinun lounaskutsusi. Niin, tottahan minut lounaa tarjoaa puolueen puheenjohtaja silloin. Varsinkin kun myös saatiin Helsingistä ensimmäinen kansanedustaja vielä noin viehettävä. Nyt minä kyllä oikein punastun. Esityksen mittaa 50 minuuttia ja siinä on käännekohtia Johanneksen elämästä. Mukana tarinassa on tietenkin vahva vaikuttaja Urho Kekkonen, jota Liinoja näyttelee loistavasti. Tanssit sen? Kyllä. Sen minä tiedän, että siellä hiihät, mutta hiihät siellä tällaiset tasamaat täällä parketilla sitten. Voisin hiihtää. Me mielellään vierailemme kaikkialla Suomessa tällä esityksellä.